Do you know how much I really love you? Do you know how much I really want you? Aina me ollaan oltu niinku tapetilla. Aina. Jakomäki on niinku nostettu tuolla rokkabilillä maailmankartalle. Ja menestyttä on tullut kyllä. Cruisesin kanssa kierrettiin sitten pari vuotta ympäri Suomea keikoilla. Ostettiin bussit sun muut ja meno oli aika hulvatonta. Rakennettiin koirapuisto. Ja tässä talossa asui yksi sellainen mies aikanaan. Sillä oli sellainen Tiina-niminen koira. Niin se tuli sinne koirapuistoon ja sanoi, että meille hankittiin koira, kun hän luki lehdestä, että Jakomäkeen tulee koirapuisto. Ja nyt Tiina on 10-vuotias. Se tulo kesti 10 vuotta. Joo. Se on aika skeidapu, että tämä Jakomäen niin kuin huono maine, että se on se ei pidä paikkansa kyllä, että jos tänne tuli paikan päälle ja eikä haastanut riitaa, niin ei saanut turvaa. Että jos kesä käyttäytyi asiallisesti, niin kaikki oli ok. Et jos ilmoitti, että mä oon esimerkiksi Kootulasta Hakunilasta ja rupesi retostilla, sit kävi hullusti kyllä. Mutta ei me olla vissiin sitä. Ai Ansa, sä tykkäät vissiin täällä olla. Mitä? Tykkää. Niin. Kiss me by surprise if there's any trace.